Tervehdys vaan täältä meikäläisen kotota. Olipas hieno aloitus. No, ihan sama. Tästä on tulossa hyvin lyhykäinen edellisessä jaksossa avaamaani arvontaan liittyvä jakso. Eli kerron arvonnan voittajan ja ehkä nyt vähän tässä tosiaan mitä kuulumisia tähän päivään nyt liittyy. Mä oon vähän pihalla, mutta annetaan mun olla pihalla. Mä just päätin, että mä kuvaan tämän pätkän ja kellahdan sitten tähän sohvaan lepäämään kautta nukkumaan. Olisi ehkä voinut pätkän kuvaamisen säästää niin kuin levon jälkeenkin, mutta tällainen mä vähän on, että no ensin tää vielä ja sitten. Et ei ihme, että on uupumusta ilmoilla ollut ihmisellä vuosikaudet, kun on tällainen asenne. Joo. Tänään on joulukuun 1. päivä. Ja voimakas uupumus niin kuin tälle päivälle. Mulla on ollut actionia joka päivälle ennen tätä perjantaita, niin niin se vähän se uupuneisuus niin vähentää tätä joulun tunnelmaa, sekä rauhallista tunnelmaa että ilosta tunnelmaa. Tai nyt joulun tunnelma vielä, mutta joulun odotuksen tunnelma. Mut sitä kyllä vimmatusti vahvistaa se, että tuolla ulkona, ja nämä vilkuilen koko ajan siksi, koska siellä on niin kaunista, niin on valkoista ja lunta ja valmiiksi. Ja nyt siellä leijailee sillä todella kauniisti lisää sitä lunta, niin se kuitenkin vahvistaa tätä joulukuun 1. päivän tunnelmaa ja siitähän se joulun odotus sitten alkaa. Ihanaa, kun sitä voi aloitella lumisateella. Siitä täytyy nyt myös nautiskella sitä fiiliksestä, koska eihän me tiedetä, jos tällainen sää vaihtuukin niin, että marraskuu ja joulukuu on vaihtanut paikkaa ja joulukuussa onkin ihan säkkipimeätä ja lumet on sulanut ja kaikkea, niin yritetään nautiskella noista maisemista nyt. Niistä voi nautiskella sekä sisällä että sitten menemällä tonne ulos. Kumpikin tapa on ainakin mulle yhtä hyvä. Et ikkunasta näkee kuitenkin maiseman ja siitä tulee hyvä mieli, jos ei pysty tai jaksa jostain syystä, varsinkaan ihan joka päivä, niin ulkona käymään. Tänään on saanut myös aloittaa joulukalenterineuleet, kuka ikinä niitä on itselleen ostanut tai niin kuin mä, niin neuloo vanhoja joulukalenterineuleita, joissa sitten kyllä semmoinen, kun ne on ollut siis mysteerineulontoja, eli sä et tiedä tosiaan mitä sieltä neulojan luukusta tulee, mutta niin vanhoissa se on silleen, että sä tiedät ja näet sen valmiin huivin kyllä millainen se on, niin kuin mulla on siis huivi ja toinen on pipo, mutta ei se haittaa, se on kuitenkin sellaista niin kuin se itselle sitten tulee se luukun idea on niin kuin sellainen, että otat aamulla tai johonkin aikaan päivästä, milloin se onkin hyvä ottaa, niin ajan ja teet siitä sen tietyn pätkän ja niin kuin fiilistelet sitä, että tämä on joulukalenteri, vaikka se ei niin kuin yllätyksellinen olekaan. Joo, ilmoitetaan ekana arvonnan voittaja. Mä arvoin sen tälläin kommenteista aamulla ihan tälläin. Kelasin niitä ylös ja alas ja sitten painoin yhtä siitä kohdastani. Eli tällaiset 2 millimetrin paksuset Shock Trio
sukkakolmoset puikot ja sitten tällaisen pikkuruisen jouluaiheisen joulukuusi silmukkomerkin mä lähetän matkaan. Varmaankin jotain vielä keksin sinne lisääkin sinne pikkupakettiin ja tämän paketin tulee saamaan sellainen YouTube-käyttäjä nimi kuin Niina Kyllönen. 7174 on vielä perässä, mutta mä jotenkin oletan, että Niina Kyllösiä ei näissä muun kommenteissa ole montaa, joten onneksi olkoon. Laita mulle Niina sähköpostilla yhteystiedot, osoite ja puhelinnumero, niin mä saan noita sitten laittaa matkaan ensi viikolla. Sähköpostiosoittajanihan on urbaanimaalainen@gmail.com. Siinä tuli arvottua. Joulukalenteri huivissa ei vielä paljon ole näytettävää. Mä nyt näytän tähänkin, mitä mä oon neulomassa. Eli Heidi Alanderin Sadelmaknits on tuolla Instagramissa, niin tällaista satakielihuivia. Näytetään noin päin. Se on voimakkaita värejä, raitoja ja aina oikeita ja sitten valkoisella tuommoista pitsiä. Mun pitsini tulee tummemmalla värillä. Katsotaan minkä näköiseksi siitä sitten, tai minkä näköinen siitä sitten lopulta saadaan. Eka pitsiosuus tulee huomenna, joten siitä sitten vähän saa huomenna kuin sunnuntaina. Voin tehdä sen huomennakin, kun tää on sellainen tää alkuaikojen, olisiko 2000, mun mielestä se oli 2016 vuoden joulukalenterihuivi. Joku sen minulle jo sanoi. Niin siinä ei ole huomioitu sitä, että kun se huivi suurenee, niin sulla kestää kauemmin neuloa ne kerrokset. Että joka toinen päivä, kun tulee vihje sinne joulukuuhun asti, niin se on aikamoista tahkoamista siellä loppupäässä hyvin todennäköisesti. Niin mä vähän ajattelin, että mä voisin tässä alussa, kun ne on pieniä pätkiä, kuten esimerkiksi nyt tässä näkyy. Tää oli ekan päivän pieni pätkä. Niin vois tehdä tähän jo jatkoa sen pitsin ja vaikka vähän vielä jotain muutakin, niin sit saa niinku ekstra päiviä niille loppupään pitkille ja leveille, no lähinnä pitkille kerroksille. Viime jaksossa mä esittelin noita lankoja ja muita tarkemmin, niin sitten kun seuraava jakso tulee ja on vähän pidemmälle tehty, niin sitten voi näyttää, että minkälaisen näköinen siitä sitten oikeasti on tulossa. Eikä vaan lankakerin niitä vierekkäin, kun se värijärjestys vaikuttaa siihen, että se on yllätyksellinen joka tapauksessa, vaikka neulekalenterin luukkujen avaaminen ei olekaan yllätys nyt tässä tapauksessa, niin se värijärjestys ja miltä se rupeaa näyttää, niin se on onneksi aina vähän yllätyksellistä, niin se on ihan hauska pointti. Toista kalenterineuletta niin mä en ole vielä aloittanut, enkä ihan heti aloitakaan. Mä näytän senkin nyt täältä, kun on tää joulufiilistely tässä menossa. No, mä sain lahjaksi tällaisen kirjoneule joulukalenteriasian ja tää on siksikin hauska. Tää on Susanna Winterin siis, eli Talviknitsin ohje. Vuosilukua. Tää on joku muu kuin joulu. Ei, on tää adventti. Niin, tää on julkaistu kokonaisena. Viime vuoden adventti pipo kautta.
muutakin. Eli täällä on vaihtoehtona, kun täällä on kirjoneularaitoja, niin tuossa tonttulakin mallisessa on 24. En tiedä, onko kaulurissakin 24. En ole nyt laskenut. Eli vaihtoehtona on tonttulakkimalli ja kauluri. Ja mä luulen, että mä teen tämän version, eli ei todellakaan 24, vaan tollasen kirjoneuleisen pipon, josta tulee sitten pipo. Jossa on sitten niin kuin YK, KNE, viiku, 7 osiota, niin se ei mene ihan niin, että tekisi adventteina, mutta jos tekee 4 adventtina ja sitten joulun pyhinä loput, niin se menee silleesti mukavasti. Toi oli tosi hieno, kun siinä on toi, että sä saat kolme eri asusteista valita, että minkä sä niistä sitten neulot. Ihan tosi nerokas suorastaan mun mielestä. Juu. Ei tähän joulukuun ekaan päivään nyt sitten muuta. Tässä tuli lyhyesti ja ytimekkäästi, mitä mä halusinkin tähän päivään sanoa. Kiitti kun ootte mukana. Kiitti kaikille arvontaan osallistuneille. Ja mukavaa joulun odotusta. Nähdään kyllä tällä kanavalla ennen vielä joulua, mutta joulun odotusta on jokainen joulukuun päivä, niin mukavaa joulun odotusta kaikille näille päiville, mitä on välissä ennen minun seuraavaa jaksoani. Täytyy neuloa asioita vimmatusti, niin voi sitten kuvata jakson. Nähdään taas seuraavassa jaksossa. Moikka!